Morjesta. Tällä kertaa oltaisiin vähän erilaisessa paikkaa pilikkimässä. Ollaan ollaan jäämerellä ja no, paikka on Kvænangsbotten ja normaalisti jäämeressä ei kovin paljon ole jäätä. Tämä ei niin kuin jäävy nuo isommat paikat, mutta tässä on tämmönen lahen perä, missä on on jäätä, ja minä tähän uskalsin siksi kelekalla tulla suoraan, kun minä näin eilen, että tässä oli paikallisia kelekoilla liikenteessä, ja mulla tuo paikallinen työkaveri sanoi, että tässä on joku 30 senttiä, joka on jäätä, niin tämä luultavasti siksi pääsee jäätyyn, kun tässä on semmoinen suojainen lahti, ja sitten tähän aika paljon laskee tämmöisiä pieniä puroja, mistä tulee makiaa vettä, niin tämä pääsee jäätyyn. Ja katsotaanpa, minkä näköinen paikka tämä on. Tuolla on ihan se lahen perä. Tuolla tie kulkee tuolla rannassa, ja minä sieltä tieltä tulin kelekalla. Ja siellä joku paikallinen kalastaja, siellä on touhuamassa, ja että siellä jotakin pyytöjä vissiin. Siellä oli lokkeja, siellä on kalan perässä, ja mahtoi olla merikotkia nuo kaksi isompaa. Tosiaan olisi tarkoitus kokkella vähän pilikillä, että mitä tätä tulee. Tähän tietenkin turska on varmaan se peruskala, sitten seitä. Toki kissakalat ja puna-ahvenekin on mahdollisia, mutta tämä lahti on joku 20-24 metriä syvä, että ainakin tuon syvyyskartan mukaan, mutta no, sitä luokkaa. Pallastakin täältä tietenkin voi saada, mutta toivottavasti ainakaan kovin isolla tartu, kun ei joku 6 tuuman kaira, että siinä tulee sitten vähän ongelmia saada se ylös. No, vehkeenä mulla on nyt kämpiltä, kun lähdin työreissuun, niin nopeaa siinä nakkasin vaan ismeteva vaan auton perään, ja sitten kaapista yhden merikelaan. Tämä on aika painava setti, mutta katsotaan, eiköhän tällä nyt yhden päivän pilikin, ja niitä oikeita meripilikkiäkin mulla olisi ollut enempi, mutta ne mahtoi olla kaverin luona, niin minä en niitä siinä kiireessä lähtenyt hakemaan tai soittelemaan. Minä käväsin tuosta kaupasta, ostin vasitella yhden tuon pallastikin, ja sitten otin Mikado Sairoja matkaa ja jonkun kokoisia, ja yhden litkan kävi ostaan kans, ja sitten yhden tuommoisen 100-grammaisen pilikin, ja nyt joitakin muita on tuommoisia reilu 10-senttisiä jikiä mukana, ja sitten otin näitä meritaimen lusikoita, jossa jo osassa on näkyy värikoukkua sun muuta, niin näillähän pystyy pilikkiin samalla lailla. Kaiku luotain on matkassa, nähdään vähän mitä siellä tapahtuu, ja ja ihan ensimmäisenä pistää tuommoisen valkokimalteisen sairan, niin katsotaan sitten. Mutta joo, minä yhden reijän tuossa testiksi kairasin, mutta tekastaanpa reikiä aletaan touhuamaan. Katsotaan tämmöistä yhdistelmää ei saisi olla porakonekaira, missä ei ole lisäkahvaa, mutta kun mulla ei ole lisäkahvaa. Nyt mulla on tämmönen niistä. Mä tuen tämän kairan tähän mun kylkiä vasten, niin tämä ei pitäisi tästä päästä tai koneen tuen tuohon, niin ei pitäisi päästä vahinkoa sattumaan. Noniin, oli aina jäätä. Kelana mulla on tämmönen aika painava 340 pennin jäämerikela, että raskas setti, mutta tuossa siimaa aika lailla. Minä olen tuolla kelalla muuten oma ennätyskala väsyttänyt, 52-kiloinen ruijanpallas pari-kolme vuotta sitten. No joo, tänään näyttäisi olevan 23,9 metriä vettä.
No pisti herkkyyttä aika paljon sitä mattoa, mennään vähän liikaa tuohon. Mulla on tämä 200 kHz sirppi ja 77 kHz normi. Taajuus on tapana nui. Tuolla lailla. Mitä siellä ei vielä näe, mutta... Laitanpa pilikki, niin nähdään. Tuleeko sinne kallaa? Nui. Hei, ja katsoitte, oliko tämä ollut päällä koko ajan. Ei perkele, tästä loppu akku. Ei loppu. Nyt se meni. Oli nimittäin tuo nuppi tuolla on asennossa, mutta se ei vissi ollut ihan perillä asti, kun... Siis sammuko se sittenkin? Ei kyllä se kumma. Tuo vajetaan tuo ohut putki tuonne. Kamera painetaan, täällä on tämmönen ura, painetaan tuohon rautalankaan. Noin. Sitten työnnetään tuo paketti tuonne perään. Siinä se pitäisi pysyä. No niin, mehän kuvaamme. Siinä kävi joku katsomassa kameraa. Siinä on kaksi kallaa on tuossa pilikin alla ja pohjassa näkyy lisää. Nyt joku, taas joku nousi ohi tuosta jikistä kahtomaan tuota kameraa. Ei kelepaa tämä Mikado Saira täällä jäämerillä, tämä on tehty vaan kirkkaisen vessi. Tuolla kyllä kallaa on mahdoton tuolla luotaamisessa, mutta miettii miksi ne ota kiinni. Kyllä jännä nähdä, että näkyykö tuolla tuota niin, onko tuolla niin pimiä, että näkyykö niitä mitään. No näyttö on mustana ja keltaisena kallaa, mutta ei välttä ryökele ota kiinni. Kyllä ovat jikille ja tuota kameraa ne käy varsin pällistelleen, mutta eivät ryökele ota kiinni. Taas sieltä mukaan joku hurjaa vauhtia nousee. Jikistä paino suoraan ohi. Tuohon jikin ja kamera alle. Välli. Tämä ei kelevan. Ei kelevanut tämä. Sitten me pistetään sinne tämmönen. Sehän on monen väristä. Turskan lempiherkku. Mikä me pistetään tänne päälle sitten? Millähän nuo pyytäneet nuo paikalliset? Heti veti jonkun vitosen kala. Eikä ne ollut... Eivätkä ollut kyllä kauoa. Sitä tässä pilikkeessä aina hoksaa sitten, kun on täällä paikan päällä, että mitä olisi kannattanut ottaa mukaan. No, piheet olisi ollut ihan hyvä ottaa matkaa. Sitten nostokoukku voisi olla myös kova sana, jos sattuu joku idiotin tuuri, että tarttuu joku isompi kala, että se pitäisi koukulla ottaa tuosta. Eihän mene mukaan. Olisi se nättiä, kun saisi joku kala. Sitä mukaan nousee niin isoja kaaria. Että kaaret on isoja, mutta kalat on pieni. Nämä vakli, että mitä ne on, miten ne on liikuttanut paikallisen. Niillä on joku paino uisti, ne kävelee ees taas koko ajan. Ne tekee semmosia noppeita nykyään. Niillä ei ole keloja eikä vapoja, niillä on ne käsikapula. Miksi hän sitä sanoo, että onkohan se niinku käsikela tai semmonen palikka, minkä ympärille vaan pyöritetään. Ei oo kevemmästä päästä tämä pilikkisetti. Jos viikon pilikkireissuun tekisi ja tätä heiluttelisi aamusta iltaan, niin saattaisi sanoa, että joka nivellessä joku tuppi tulee. Ei tuokaan kaari tarttunut kiinni. Mikä perse tässä on? Paikallisilla on kotikenttä etu. Laittaa Pär-Einari tulla kyselle, että mitä poika täällä homma. Ei se tullut. Meinas tulla, mutta teki uukkari. Lähti kotiin. Aika kahtoo vaikka jääkiekko. Tää melkein alkaa kahvin juontiin ja minä eväsleipiä teen kanssa. Mistäs tuo on? Minkälaista viestiä kentältä on tullut tällaista pahoinpitelyä?
eipä sitä tuoltakaan naapuriseurueesta, niin enää riemukiljahuksia kuulu. Että se oli heti silloin alussa, kun ne tuli, niin sain jonkun hyvän kalan siitä. Siellä kävi kala. Voi ryöttää. Oli ihan jämptiin tuntunut. Mikäs? Oli joku pikku turska. Minä voitan jo laittaa tuon. Taas on mahoton kaariat, aivan älytön. Tuon Meritaimen pilikan. Tuo uistimen seuraavaksi, joo. Luktelaan sille. Jämerissä parvissa liikkuu. Välillä tulee semmonen yli 2 metriä paksu matto, semmonen massa menee tuolla alhaalla ohi. Mä en tiedä, olisikohan ne sitten jotakin makrillia tai silliä tai... Tiuranneiden. No ei perkele. Ei jumalauta tästä tuo. Ei saatana mitään taas. Näkyy kala. Joo, nyt on joku. Ei oo kyllä iso. Nyt on kala kiinni. Ensimmäinen. Yksi tärppi oli silloin aikaisemmin. Katsotaanpa mikä näitä tuli. Siimakamerasta loppu tosiaan. Irtosko se? Ei, tietenkään irto. Kalamies. Sinne. Tämä on joku... Mikä liekkala tämä on? Ei oo kyllä... Ei oo kyllä mitään tietoa. Tämmönen kala tuli. Ei jäänyt munapaa. Katohan ryöttä. Vähän kalaa kiinni. Isompi kyllä, entäkö tuo äskeinen silakka. Mitä se nyt nousi? Onko se turska? Se on kyllä tehokkaasti koukutettu. Ei ole yhtään koukkua suussa siinä. On melekonen kala. Laistetaanhan turska takaisin uimaan, jos se vielä... Ei. Sinne meni. Mä katsoisiko sillä lisää. Ehkä mahdoton näkee. Eikö niin tuossa tuo kala, mikä me päästi, niin näkyy kaijusa tuonne. Sukeltiin pohjaa ja... No. Siellä on mahdoton sillä kavereen. Ei oikein voi sanoa, että alkoiko nyt syömään, kun ulkopuolelta oli kiinni. On siellä kala. On. Tuokin nousi kuule, kun tikku niin tuli
varmaan 5. Ei, no ei ihan 5 metriä. Otetaan tuo vaan. Tämä ei ole muuten turska. No, elähän minun kameraan. Tätä hampaita mä en pelkää, mutta kun tässä on näitä koukkuja, niin helvetisti, niin tota... Tämmönen kala. Tämä on samalla niinku tuo ensimmäinen, mutta vähän isompi. Tämä lähtee ruuaksi. Ja niin kuin näitte, niin se oli siinä litkassa kiinni. No siinä oli joku ohimenevä parvi, mistä ne otti kiinni ihan peräkkäin. Kesken valokuvauksen huomaan kaikuuni tulleet kaaret. Kalastajan elämä on hektistä. Ota. Täällä kyllä kylmeni tämä ilma aika lailla. Sumuakin on kohta niin paljon, että en ole paljon mihinkään. Ja sormet jäätyy. Joo, niillä alkoi iltasyönti. Se ilta sopiikin mulle paremmin. Aamulla tarvin niin aikaisin herää tässä. Ei näitä täälläkään jäämerillä, niin joskus venneellä kun on liikkeellä tuolla pallasta ollaan oltu pyytämässä tuolla vuodet 100 kilometriä, kunhan tästä on matkaa, niin siellä on sitten välillä pysäytty pilikkiin niitä seitä ja turskia ihan ajankuluksi, niin niitä tulee välillä aivan mahdollista, ei pilikkiä he puottaa, niin niitä nousee kyllä. Ja saattaa olla monta jokaisessa koukussa, noissa litkoissakin, niin... no en tiedä, se pitäisi varmaan semmoinen parvi löytää, mutta niin ei niitä tässä, kun jäällä pilikkiä, niin nyt lähti pohjasta nousemaan. Niin kuin aivan sillä lailla päntiön nää tuttu takalla. Nyt nousee äkäisesti, nousee. Niin, ihan koko ajan ei ole tuo vapaanotkolla tässä kuin jäällä pilikki, mutta on tuolla, niin kuin näkee, aina välillä on kallaa mahoton tuolla pohjoisella. En tiedä sitten, jos porras reikiä koko ajan hakisi paikkaa, voisi se olla, että niitä tapahtumia tulisi enääpi, mutta onhan tässäkin näkynyt tuota kallaa. No niin, siellä alkoi olemaan tämä pilikkireissu paketissa, tämmönen pikapisto tänne meren jäälle. 3 kallaa tuli, 1 pikkusei, 1 turska ja 1 sitten semmonen vajaa kilonen se, olisiko 700. Ihan mukava päivä oli vaihtelun vuoksi tämmöstäkin. Ja hyvä ilma ollut ja hyvät maisemat, niin mikäpä tää. Joo, pitää katsoa, että sä tulis käytyä useammankin kerran tässä nyt kevät talven mittaan ja miten nyt jäitä täällä piisaa. Ja sittenhän se alkaa tuo rautupilikintä. Kelit paranee, niin ottaa telttaa matkaa ja mennä tuonne yöreissulle tuonne vuorille. Mutta tämä video oli tämmönen. Katsotaan mitä ensi kerralla tulee touhuttua. Kiitoksia kun katsoit ja pistäkähän kanava tilaukseen. Moro!